Jes, eli tervetuloa tänne Pispalan kirjastoon ja runo- ja esityskeskustelutilaisuuteen. Tässä on keskustelemassa, otetaan sieltä toisesta laidasta lähtien, Sema Hokkanen ja Mari Laaksonen ja Venla Moisala. Mun nimi on Janne ja mä yritän saada jotain selkoa siihen, että mitä on runous esitettynä ja miten se ehkä eroaa luetusta tai kirjoitetusta runoudesta. Tätä on sellaista. Ehkä ihan ensiksi, jos voisitte vaikka lyhyesti esitellä itsenne. Mennäänkö samalla tavalla kierros sieltä vasemmalta teidän oikealta? Sema. Joo, terve vaan. Mä oon Sema Hokkanen ja mielen itteni nimenomaan ensisijassa lavarunoilijaksi. Ei ole edes kauhean niin kuin isoa intressiä välttämättä julkaista kirjamuodossa mitään. Mä pidän ikään kuin lavaa mun julkaisualustana. Ja jonkun vuoden tässä touhussa ollut nyt kuitenkin mukana ja järjestänyt Tampereella useampia runotapahtumia, näin kai lyhykäisyydessä. Moi, mä oon Mari Laaksonen. Mä oon tamperelainen kirjailija. Mulla on 3 runokokoelmaa tullut ulos, joista viimeisin Dekne tuli viime syksynä Poesialta. Sen lisäksi mä opetan luovaa kirjoittamista ja jonkin verran tuottanut lähinnä kirjallisuuteen liittyviä tapahtumia. Esiintynyt mä oon pääsääntöisesti nyt ehkä jonkun 7 vuotta ollut tämmöinen sirkuitarkkaadia. Äänitaide ja runous kollaboraatio, millä me ollaan tehty sitten tämmöisiä monitaiteisia runoesityksiä. Ja Moisalan Venla ja ajattelen, että olen runoilija, lavarunoilija, esiintyjä, sitten lisäksi ehkä lavarunouden kouluttaja ja lavarunotapahtumien tuottaja ja roolit on hyvin moninaiset täällä lavarunouden saralla. Mutta pitkään olen tehnyt tämän parissa hommia. Jepulis. Tässä heti kaikilla taisi nousta esiin tämä sama sana lavarunous, joka käsittääkseni ei ole ihan niin kuin hirvittävän vanha termi. Mitä se pitää teille sisällään ja ehkä myös, että miten se eroaa sitten niin kuin jotenkin lausutusta runoudesta tai runon laulannasta tai minkälaisia eri genrejä sitä voikaan olla, mutta mitä juuri lavarunous on? Aloitanko mä? No, noin mitä sä luettelit, niin mä jotenkin näen, että ne on ehkä lavarunouden alalajeja, että mä jotenkin ajattelen lavarunouden sellaisena sateenvarjokäsitteenä, jonka alle mahtuu erityyppisiä niin kuin esittävän runouden muotoja, mutta jotenkin se lavarunous taas sitten kuitenkin pakenee sellaisia niin kuin tarkkoja määrittelyjä, että mitä on lavarunous, niin on aika hankala määrittää muuten kuin, että se on runoutta, joka on kirjoitettu esitettäväksi ja joka esitetään yleisölle ja tapahtuu siinä hetkessä. Että se ehkä niin kuin isoimpana erona mun mielestä esimerkiksi kirjoitettuun runouteen tai sitten lausuttuun runouteen ehkä silleen, että lausuttu runous on aika usein sitä, että esitetään jonkun muun runoja tai sitten jotain niinku kirjoitettua tai niinku kirjasta luettavaksi tarkoitettua runoutta ehkä. Mutta täydentäkää, mitä te ajattelette, teillä on vielä ehkä laajempi näkökulma tähän. Joo, laajempi tai suppeampi, mä en ole varma. Joo, mäkin jotenkin niinku
Joo, lavarunoudelle ei varmastikaan ole mitään niinku selvärajaisia määritelmiä olemassa. Et silloin niinku sisarkäsitteitä on ehkä niinku esityksellinen runous ja sitten äänirunous. Ja nyt riippuu kauheasti persoonallisuudesta, että mitä näistä termeistä niinku viljelee. Että mä helposti puhun enemmän esityksellisestä runoudesta ja äänirunoudesta ihan vaan sen takia, että niinku lavarunous tietyissä yhteyksissä yhdistyy tähän niinku poetry slam-kulttuuriin, mikä on sitten niinku antaa tälle käsitteelle semmoisia niinku poliittisia, sosiaalisia ja kulttuurisia merkityksiä, mitkä niinku huonosti esimerkiksi sopii siihen niinku lavarunouteen tai esitykselliseen runouteen, mitä mä itse teen, joka taas lähtee hyvin erilaisista näkökulmista. Ei sillä, että mä nyt vastustaisin niinku lavarunouden niinku politiikkaa tai poliittisia niinku, jotenkin agendoja, mutta ne ei ole mun oman runouteni keskiössä, joten se on ollut mulle ehkä helpompaa niinku kiinnittyä vähän erilaisiin niinku tavallaan käsitteisiin. Joo, tuossa varmaan aika hyvin tiivistetysti tullutkin, eli mun mielestä kans lavarunoudessa esityksellisyys korostuu. Ehkä semmoinen, sanoisinko minämuotoisuus, henkilökohtaisuus, eli nimenomaan tämä, että lavarunot on useimmiten sillain, että ne on itse tehtyjä tekstejä, mitä sitten tullaan esittää. Ja yksi merkittävä tässä on varmaan semmoinen avoin kulttuuri, eli aika niin kuin matalan kynnyksen nouseminen sinne lavalle, ja sitä yritetään niin kuin aktiivisesti ruokkia ja rohkaista siihen puoleen. Sitten yksi niin kuin ehkä mielenkiintoinen, tommonen, miten sanois, jos puhutaan niin kuin muodosta, sisällöstä, näiden niin kuin vastavuoroisuudesta, niin lavarunoudessa se aina läsnä oleva kysymys, eli kumpi kutsuu kumpaa esiin, esitystekstiä vai tekstiesitystä, joka on niin kuin tavallaan aika mielenkiintoinen leikkauskohta aina lavarunon kohdalla. Ja tosiaan laaja käsite on, mutta mun mielestä lavarunous kumminkin kannattaa jopa pitää niin kuin aika niin kuin selkeästi siinä, että se on niin kuin oma juttuunsa. Kirjoitetun ja puhutun ero on ihan merkittävä kaikin tavoin. Mä vielä jatkaisin siitä, että niin kuin suomalainen lavarunokulttuuri ja eurooppalainen lavarunokulttuuri poikkeaa aika paljon niin kuin tuosta jenkkiläisestä lavarunokulttuurista. Että jos siellä kysyttäisiin, että mitä on lavarunous, niin ne sanoisivat, että se on spoken wordia, poetry slamia ja niin edelleen. Ja hyvin poliittisesti värittynyttä ja ehkä aika paljon rap-kulttuuriin nojautuvaa ja sieltä niin kuin ponnistavaa kulttuuria. Kun taas sitten Euroopassa se on jotenkin niinku mun mielestä ihanan monimuotoisempaa ja selleen vähän vinksahtanutta ja kaikkea jotenkin vielä niinku lavarunoutta ajattelen, että se on enemmän sitä semmoista niinku underground-runoutta ja sen tavallaan juuret on niin vahvasti siellä niin kuin 60-70-luvun underground-liikkeessä ja muualla. Silleen, että se on ollut vähän niin kuin semmoinen aika jotenkin anarkistinenkin ja semmoinen niin kuin, sitä valtavirta runouden esittämistä niin kuin, sinne tavallaan tullut semmoisena niin kuin vastapainona sitten lavarunous aika semmoisilla rohkeilla vedoilla ja aika sellainen lähellä ihmisiä olevana ja usein aika semmoisissa epäformaaleissa tiloissa esitettynä, baareissa ja muualla tuommoisissa tiloissa ehkä ennemminkin kuin semmoinen perinteinen esitetty runous saattaa olla aika semmoista ylevää ja hyvin semmoista niinku muodollista ja silleen, että myös semmoinen niinku ero siinä mun mielestä on. Ja mä haluan vielä tähän sanoa, että tässä yhteydessä lavarunous on todella muuttanut niin kuin myös tavallaan laajemmin suomalaista runoutta. Että se tavallaan niin kuin rantautuessaan Suomeen se vei niin kuin, runot kapakoihin, missä ne sitten niin kuin, ne jäi sinne myös niin kuin tavallaan semmoisen niin kuin erilaisista lähtökohdista lähtevänä. Esimerkiksi monitaiteisen esityksellisen runouden klubit on edelleen siellä ravintoloissa, ne ei ole enää niin kuin tavallaan konserttisaleissa tai teatteritiloissa tai gallerioissa, missä ne niin kuin voisivat ehkä olla, jos ei lavarunoutta olisi tullut Suomeen. Että, niin kuin, mä koen, että se niin kuin, sillä oli merkitystä.
Joo, voisin vielä tuosta jatkaa, ottaa ehkä vähän kiinni tuosta Venla huomiosta. Eli siis lavarunous on siinäkin mielessä aika kummallinen kameleontti. Eli se on tavallaan samalla vastavirtaa että valtavirtaa, koska mä väittäisin, että lavarunous on tällä hetkellä kuitenkin ehkä se suosituin runouden muoto, jos mietitään niin kuin, kuinka saadaan jengiä liikkeelle ja yleisöön tapahtumiin. Ja silti siinä on tämä niin kuin, tietty anarkistisuus säilynyt. Mä vielä jatkan, koska sit mun mielestä niin kun lavarunoudessa on hirveän tärkeää myös se, että kuka tahansa saa ja voi esittää runoutta ja niin kun, löytää itsestään lavarunoilijan ja tehdä aika niin kun ammattimaisestikin sitä lavarunoutta, että siihen ei tarvitse pätevöityä minkään lausuntakoulun tai muun kautta, tai että ei ole pakko olla just niin kuin julkaissut runoilija voidakseen esittää runojaan, että se on myös ehkä semmoinen hyvin niin kuin luonteenomainen piirre lavarunoudelle. Aika monta täkyä, mihin voisi tarttua, tuossa tuli, mutta kysynpäs tällaista, mitä merkitsee esimerkiksi teatteri tai esitystaide tai erilaiset kokeelliset niin kuin lavalla tapahtuvat tai yleisön edessä tapahtuvat taidemuodot lavarunoudelle tai esitetylle runolle. Musta tuntuu, että niin kuin, aika paljon niin kuin ne rajat on jotenkin liudentunut sillä lailla, että siellä niin kuin välimaastoissa tapahtuu paljon tavaraa, mutta onko se näin, että lavarunoutta ei voi sillä lailla niin kuin määritellä ihan tarkkaan tälle niin kuin teknisten tai ulkoisen olemuksen perusteella? Nyt mä jaarittelen. En tiedä, saatteko te kiinni tästä ajatuksesta. Joo, no jos mä vaikka aloitan lyhyesti, niin toisaalta jo siis kaikki toi, mitä sanoit, pitää paikkaansa, eli siis lajin sisällähän voidaan niin kuin lähestyä monella eri esitystavalla. Liittyy siis sekä esitykseen että tekstiin, mutta sitten taas jos ajattelee niin kuin suomalaista runoutta ylipäätään, niin myös kirjoitettu runous on meillä aika laveeta, ja siinäkin on hyvin vähän sääntöjä, mihinkä niin kuin tavallaan pitäisi kiinnittäytyä tai kiinnittyä. Sitä, miten niin kuin spesifisti joku esimerkiksi teatteri, performanssi tai muu näkyy lavarunoudessa, niin mä en osaa sitä määritellä. Se on ehkä aina tapauskohtaista. Mutta se on aina mielenkiintoista, jos yhdistellään vähän uusia kulmia ja se niin kuin tavallaan tuo uutta niin kuin monikasvoisuutta lavarunoskeneen. Joo, siis varmaan vaikutteita varmasti tulee kaikista suunnista, että se ehkä niinku perinteisempi lavarunous on ehkä ammentanut aika paljon stand-upista ja niinku rapista, ja spoken word on varmasti syntynyt niinku runouden ja jonkun rapin niinku tavallaan, miten mä sanoisin, vuorovaikutuksessa. Mut sit meillä on niinku erilaisia niinku esityksellisen runouden muotoja, että niinku lähtökohdat saattaa olla tosi erilaiset. Et mua niinku henkilökohtaisesti esimerkiksi kiinnostanut tosi paljon semmonen niinku mitä Suomessa ehkä niinku 15 vuotta sitten tehtiin vähemmän, mutta Keski-Euroopassa enemmän, että se oli niitä visuaaleja, se oli niinku äänitaiteen, musiikin ja visuaalisten taiteiden niinku yleensä videotaidetta, niin yhdistelmiä. Sitä tehdään Suomessa koko ajan tosi paljon enemmän ja enemmän, että sitä odotan, että mitä sieltä seuraa. Niin. Se on vähän semmoinen sulatusuuni, se koko niinku esityksellinen runous, että se tavallaan kun se on tietyssä mielessä myös niinku nuori taiteen laji semmoisena niinku hybridinä tai niinku yhdistelmänä, joka vähän niinku repii joka suunnasta, että se hyvä, ettei sillä ole määritelmää. Ja mä taas jotenkin näen, että esittävä runous ja niin kuin lavarunous silleen hyvin jotenkin raassa merkityksessä on se, mistä kaikki muu esittävä taide on lähtenyt, että sieltä niin kuin
jostain jääkaudelta. Siellä ollaan niinku Notskin ääressä kerrottu tarinoita todennäköisesti lorujen muodossa ja muuta. Että jotenkin mun mielestä se on myös hirveän orgaanista ja luonnollista, että runous jotenkin yhdistyy kaikenlaiseen esittämiseen. Alunperinhän se on ollut siis muistin helpottamiseksi. On helpompi muistaa tarinoita ja välittää tietoa, kun siinä on joku sointu tai riimi tai joku tämmöinen, niin ne jää yleensä paremmin mieleen. Sen huomaa, jos itse tekee riimillistä lavarunoutta tai ei-riimillistä lavarunoutta, niin ne riimilliset jää yleensä paremmin mieleen. Ja et varmaan jotenkin mä ajattelen sen niin kuin myös sitä kautta. Ja toisaalta se, että runo on niin kuin tekstityyppinä semmoinen helposti sulautuva. Että se, kun se on lyhyttä, tai voi olla toki pitkääkin, mutta se, sen on niin kuin jo runoudessa on jo niin paljon eri muotoja ja se on niin semmoista niin kuin helposti linkitettävissä mihin vaan oikeastaan. Mä oon nähnyt yhdistelmiä runoutta ja tanssia ja no runo ja musa on tietysti kaikista yleisin, mutta runo ja kuvataide. Sitten oon nähnyt viittomakielistä lavarunoutta, mikä oli aivan niin kuin jotenkin mieletöntä. Kun viittomakieli jo itsessään on niin kuin hyvin jotenkin visuaalista ja esittävää, niin sitten kun se onkin runoutta, että miten se tavallaan se keho kertookin niin kuin jotenkin paljon runollisemmin niitä asioita ja kaikkea, että se on jotenkin aivan parasta, että se kirjo on niin valtava. No nyt on tullut mainittua pariinkin kertaa ehkä se lavarunouden jonkinlainen alhainen kynnys tehdä sitä ja tässä nyt tämä niinku nuotiolla tarinointi ja muu sellainen, niin löytyykö lavarunoudesta yhteisöllisyyttä ja minkälaista se on? Onko se kuinka tärkeää sille niinku lavarunoudelle tai esitetylle runoudelle? Kaikki ihan hiljaa. Siis totta kai löytyy ihan niin kuin mistä tahansa. Niin kuin, jos lähtee harrastamaan jotain, niin siellä on yleensä yhteisö, joka tykkää samanlaisista asioista. Ja vaikka ihan samanlaisista asioista tykkäisikään, niin tykkää tehdä vähän samantyyppisesti niitä asioita ja muuta. Että mun mielestä se on niin kuin lavarunotapahtumissa ehkä se yhteisöllisyys on vielä jotenkin niinku semmoista avonaisempaa ja niinku matalan kynnyksen yhteisöllisyyttä, koska taiteenlaji jo itsessään on sellainen, että sallitaan moniäänisyys ja monenlaiset tyypit ja erilaiset tavat tehdä. Niin se on tosi värikästä se porukka, mikä siellä on. Ja eihän tietysti kaikkien kanssa tarvitse tulla toimeen, mutta kyllä sieltä, niin kuin mä ainakin olen saanut ihan helkkaristi hyviä ystäviä ja kavereita sitä kautta, että kyllä mä ainakin näen, että siellä on niin kuin hyvin voimakastakin ja semmoista hyvin avointa yhteisöllisyyttä. Joo, siis esityshän on ihana tekijälle sen takia, että se tulee välitöntä palautetta siitä niin kuin tekemisestä, mikä sitten niinku kirjojen kanssa ei suinkaan ole niinku niin itsestään selvää, niin helposti tuntuu, että paperin teksti katoaa jonnekin ja sitten sieltä tulee niinku jotain niinku joskus takaisin, joskus kuukausia myöhemmin yksittäinen ihminen saattaa niinku tulla todistelyksi, että joku on lukenut se ja sitä on tosi vaikea niinku jotenkin niinku uskoa, että kukaan olisi lukenut niinku yhtään mitään, mikä on niinku painettu paperille ja lähetetty jonnekin. Että toinen, mistä mä pidän, on se, että niinku, sitten kun on yleisössä, niin siinä on jotain niinku erityistä todistaa sama teos jonkun toisen ihmisen kanssa. Ja sä tosi harvoin niinku luet yhdessä kenenkään kanssa kirjaa yhtä aikaa. Niin se niinku, mä pidän siitä. Mun mielestä on ihana keskustella taiteesta ja se niinku tavallaan niinku
se, että ne teokset on niinku tietyssä tilassa ja niitä niinku muiden ihmisten kanssa niinku todistetaan, niin se mahdollistaa semmoista keskustelua, mikä niinku tota on hienoa. Tietysti niinku lavarunoissa on niinku taustalla se, mihin niinku semmoinen niinku, ja tämä on erillinen pointti, erillinen toinen pointti, eli siis että sitä on rakennettu semmoiselle niinku radikaalin demokratian niinku ajatukselle, missä niinku Poetry Slameissa on yleisötuomarit ja niinku, ja se tasa-arvoisuus, mikä niinku open micissa, mun mielestä on ihanaa, että sitä on pystytty pitämään aika niinku semmoista avointa, kunnioittavaa niinku kulttuuria yllä, että se on niinku hirveän tärkeää. Tietysti se, että ja sitten siinä on toinen kysymys on tietysti se, että niinku missä määrin nyt yhteisöt pystyy tukemaan niinku taiteilijoiden kehittymistä. Et sitä mä oon miettinyt aika paljon. Nyt niinku kurssi tätä enemmän ja se tavallaan on alkanut muodostumaan. Et se mä jotenkin haluaisin nähdä enemmän niinku keskustelua tekniikasta, enemmän niinku rakenteita, jotka tukee teknistä kehittymistä. Niinku keskustelua siitä, että miten niinku muotokieli lavarunoudessa toimii, miten niinku ne niinku se sanattomuus siinä esityksessä merkitsee. Mun mielestä se olisi hirveän tärkeää sen niinku taiteenlajin niinku kehittymiselle. Nämä on niinku kaksi puolta. Et se niinku, et meillä voisi olla entropia, niin meillä täytyy olla alustoja, jotka mahdollistaa kaiken ja jossa niinku tekijöitä kunnioitetaan. Sit samaan aikaan mua niinku tavallaan kiinnostaa sen niinku ammattimaisen taiteen niinku kyvyt tavallaan niinku esimerkiksi tukea sitä, että niiden niinku tekijät kehittyy teknisesti niinku nopeammin kuin mitä tapahtuisi pelkästään niinku tekemällä. Joo, hyviä pointteja. Jos palaa kuitenkin tuohon tavallaan yhteisöllisyyteen, niin ehkä mä toisin tämmöinen kuin fiilis. Eli siis lavarunnan tapahtumissa on niinku hienoa tavallaan se toivon ilmapiiri, mikä siellä pystytään luomaan. Ja se ei kuitenkaan sido sitä, mitä ne tekstit ja esitykset on, että niinku mäkin heitän omissa jutuissani aika mörököllikamaa peliä, mutta silti se, niinku se ilmapiiri on niinku tosi kannustava, tosi hyvä ja samalla salliva. Eli siellä pystyy vetämään aika monenlaisista lähtökohdista, tulokulmista, liittyen nyt vaikka ihmisenä oloon, yhteiskuntaan, ihan mihinkä tahansa. Ja silti siinä niin kuin säilyy se semmoinen niin kuin hyvä meininki. Joo, ja jotenkin silloin kun mä vedän runoiltoja, niin kyllä mun mielestä yksi niiden iltojen paras anti on se, kun joku ihminen uskaltautuu ensimmäistä kertaa elämässään esittämään jonkun itselleen tärkeän runon, ja niitä on niin kuin mun 8-vuotisen runotapahtumien järjestämishistorian aikana ollut jokaisessa tapahtumassa, mitä mä oon järjestänyt, niin aina on vähintään yksi ihminen, joka uskaltautuu ekan kerran jotain niin kuin esittämään. Ja sitten sen yleensä näkee siinä niin kuin hetkessä, kuinka merkityksellistä se on sille ihmiselle. Ja yleensä se niin kuin tuo ihan mielettömän voimaantumisen tunteen sille ihmiselle. Ja mun mielestä semmoinen niin kuin tarttuu myös, että se on jotenkin yleensä aina niin kuin jotenkin aivan ihanaa se yhteinen fiilis siitä, että joku on uskaltanut tehdä jotain tämmöistä ja antaa itsestään palan jotain. Tuleeko sellaista vastavuoroisuutta esiintyjän ja yleisön välillä? Onko lavarunoudessa esimerkiksi tilaa improvisaatiolle tai voiko yleisö vaikuttaa siinä hetkessä sen runoilijan esitykseen tai niihin sisältöihin? No, jos mä nyt aloittaisin, kun tulee mieleen, varmaan ensimmäinen semmoinen niin kuin moderni aalto suomalaisessa lavarunoudessa, sitä silloin vielä siksi sanottu, niin tapahtui Turussa joskus vuosituhannen vaihteessa. Ja ne oli vasta hurjaa tapahtumia, eli siellä niin kuin yleisön vaikutus oli aika suora. Siis siellä niin kuin sekä kannustettiin että haukuttiin niin kuin aika välittömästi. Se oli todella niin kuin häkellyttävää mennä niihin tapahtumiin. Mä ihan säkällä itse satoin jollain paarikierroksella, että mitäs tuolla on runoja, ja menin sinne. Että täällä niin kuin odotin siis sillä, että siellä on jotain semmoista
Matinea-tyyppistä meininkiä, mutta se olikin jotain vallan toista. No tota, nykyään se on onneksi vähän sivistyneempää, mutta tota, mikä se alkuperäinen kysymys oli? Unohdin jo. Olikohan siinä edes kysymystä, vai oliko se enemmän semmoista fiilistelyä? Ai niin, että siis yleisön vaikutusesityksen ja tämmöiset jutut. Kyllä. Joo. Joo, siis tota, onhan se totta kai, niin kuin se esitystilanne on kuitenkin aina oma yksilöllinen uniikki tapahtumansa, eli tota, ei sitä samaa runoa niin kuin kahta kertaa tule ihan samalla lailla vedettyä. Et kyllä se niin kuin vaikuttaa ihan pelkkä niin kuin paikka, minkälainen miljöö se on, minkälaista jengiä siellä on. Yleisöt voi olla hyvin erilaisia, ja tota, kaikki tämmötteet niin kuin vaikuttaa siihen varmasti myös yleisöön, että myös niin kuin tavallaan taiteilijaan. Et on se niin kuin siinä mielessä tosi vastavuorosta. Tässähän voisi puhua nyt sitten tekniikasta ja kaikesta muustakin, mutta ehkä niistä myöhemmin. Mutta tota, joo, kyllä se, niinku, se on vaikeasti määriteltävä, mut kyllä se niinku aistii sen meininki ja se vaikuttaa myös siihen, että millä tavalla sä itse pystyt olemaan siellä lavalla esimerkiksi. No, joo. Mä sanoisin, että riippuu esityksestä. Et silloin jos niinku vetää niinku biisejä, niin sitten tavallaan niinku on tilaa myös niinku jotenkin sanoa jotain yleisölle, mutta sitten mä esimerkiksi, niinku, että jossain niinku skifi-esityksessä, missä joku vocoder jumala niinku laulaa se hymnejä, niin ei se oikein, kun ei se tapahdu tässä maailmassa, niin ei se oikein voi alkaa puhua yleisen kanssa. Että niinku, et se riippuu ihan hirveästi siitä, mitä tekee. Ja sitten aika usein lavarunouden yhteydessä näkee sitä, että yleisö no, saattaa antaa väliaplodejakin, mutta aika usein niin kuin napsuttaa. Eli semmoinen kulttuuri, sitä on ehkä Tampereella vähän vähemmän, mutta ainakin Helsingissä on paljon törmännyt siihen, että kun joku kuulee, että tuossa runossa oli joku vaikka tosi hyvä kohta tai joku tosi hieno laini tai hyvä riimi tai joku tosi tärkeä pointti, niin yleisö napsuttelee sormia. Eli se on semmoinen vähän hienovaraisempi kuin esimerkiksi teatterissa tai musiikissa, jonkun soolon jälkeen joku heittää väliaplodit, niin se, kun se on kuitenkin aika herkkä se tilanne, se runo, jotenkin esitetty runo, ei aina, mutta voi olla, niin se on semmoinen niin kuin pehmeämpi tapa kannustaa ja niin kuin tsempata myös sitä esiintyjää, se napsuttelu. Ja mä ehkä toivoisin, että sitä olisi vähän enemmän täällä Tampereen suunnilla. Mäkin toivoisin, että sitä olisi. Mä paljon mietin, että mä haluaisin nyt napsutella, mutta mä niin kuin jotenkin niin, tuntuu oudolta, kun täällä ei ole sitä tapaa. Joo, meidän pitää vaan alkaa napsuttelemaan. Mutta joo, että kyllä siinä niin kuin semmoista niin kuin ihan välitöntä silleen vuorovaikutusta on. Ja olen nähnyt myös paljon improvisoitua runoutta. Siinä on usein haasteena se, että mihin sen lopettaa, koska sitten kun pääsee vauhtiin, niin sitä on kauhean kivaa jatkaa, varsinkin jos ollaan baariympäristössä ja otettu pari bisseä siihen pohjalle. Mutta kyllä sitä on myös hyvin ammattimaisesti toteutettua improvisoitua runoutta. Että Tampereellakin on Viitapiirillä on ryhmä, mikä se sanokaa? Muuntaja, joka tota, tekee hyvin, hyvin mun mielestä ammattimaisesti improvisoitua runoutta. Niin ja sitten sekin tietysti vähän vaikuttaa, että minkä muotoinen, eli Poetry Slam-tapahtumissahan yleisön osallistuminen on yleensä sit vähän niin kuin selkeämpää ja railakkaampaa kuin tota, ehkä tavallisessa runoillassa, lavarunoillassa. Että. Joo, no tota. Kuitenkin ilmeisesti aika usein nämä runot on enemmän tai vähemmän tarkkaan etukäteen kirjoitettua ennen kuin sinne lavalle mennään, niin miten se lavalle kirjoittaminen sitten eroaa, jos vertaa vaikka siihen, että tarkoitettu yleisö on se lukeva itse sitä kirjaa tai runoa lukeva yleisö. Onko siinä paljonkin eroa? Tai varmaan on, mutta että miten te koette, että mikä siinä on se juju sinne se lavalle kirjoittamisessa? No, mä en ole aloittanut, joten no ainakin teknisiä pointteja on se, että niinku, kuultuna se teksti kuullaan vain kerran. Et tavallaan kun sulla on se kirjoitettu staattinen teksti, niin sä voit niinku, tavallaan kirjoittaa ihan miten tiheätä ja vaikeaa sä haluat. Mut kaikki semmoinen ei välttämättä kuultuna ole enää ymmärrettävää. Et täytyy niinku jotenkin
muistaa se, että se tavallaan tulee kuulluksi vain kerran. Se voidaan tietysti toistaa, mutta se toisto on aina vähän omanlaisensa, koska se, niin kuin, ei voi vain toistaa, siinä tulee aina muita merkityksiä siihen niin kuin, tilalle. Se niin kuin, aika on ihan hirveän jotenkin niin kuin, tärkeää siinä niin kuin, puhutun sfäärissä. Että se, esimerkiksi tavallaan, että miten sä niin kuin, rytmität esimerkiksi niin kuin, erilaisia, jos sulla on vaikka kaksi tekstuaalisuutta, niin koska se aika siellä niin kuin, tavallaan puheen sfäärissä kulkee hitaammin kuin paperilla, niin sä joudut tavallaan niin kuin, huomioimaan sen. Ihmisen muisti on lyhyempi siellä auditiivisessa sfäärissä, että sä tavallaan niin kuin, sä et pysty tekemään yhtä pitkää kaarta, niin kuin, kun sä pystyisit tekemään paperilla tai kirjassa. Sä voit tehdä ihan hirveän pitkiä, niin kuin monen 10 sivun yli, mutta mä väitän, että niin kuin auditiivisesti kuultuna niin se tavallaan ei lukija todennäköisesti pysty yhtä hienovaraisesti yhdistämään. Mä koen, että kaikki rakenteet täytyy luoda selkeämmin. Ne kaikki vaan liittyy siihen sen niin kuin äänen niin kuin tavallaan liikkeeseen ajassa ja siihen, että se niin kuin tavallaan mihinkään ei voida palata, jollei sinne niin kuin tahallisesti tehdä sitä samaa uudestaan. Nämä tämmöisiä teknisiä pointteja. Sitten on tietysti se, että sä joudut ratkaisemaan sen, että kuka puhuu. Koska jos sä oot lavalla, niin sä niin kuin puhumassa, niin sun täytyy olla joku. Sä et ole niin kuin samalla lailla ääni tyhjyydessä kuin jossain niin kuin fragmenttiteoksessa. Että se niin kuin niin kuin tavallaan äänen fyysinen niin kuin palautumisen johonkin kehoon, niin on semmoinen niin kuin asia, mitä on hyvin vaikea välttää, jos se niin kuin ääni tuotetaan niin kuin siellä lavalla. Siihen liittyy ihan hirveästi kaikkia teknisiä asioita. Mä annan jollekin muulle vuoron. Joo, siis joo, tosiaan toi keskeinen kysymyshän on niin kuin sekä aika että tavallaan myös tila, jos verrataan kirjoitettua ja puhuttua. Eli puhuessa mennään ikään kuin lineaarisesti yhteen suuntaan, kun taas sitten luetusti sä pystyt palautumaan, se on vähän niin kuin diakronista ja sä voit itse päättää sen tahdin, missä edetään lukijana. Näin poispäin. Sitten yksi merkittävä juttu on tietysti semmoinen, että lavarunohan on siitä niin kuin hassu runouden laji, että siinä tapahtuu tämmöinen osittainen merkityksen katoaminen, koska sä et voi kiinnittyä kaikkeen samalla tapaa kuin luetun parissa. Eli nämä niin kuin tulee, mutta sitten taas niin kuin kirjoittamisen kannalta, niin mitenköhän sen sanoisi. Mulle itselle on paljon helpompaa kirjoittaa lavarunoutta. Se tapahtuu mulle paljon luonnollisemmin, koska siinä puheenomaisuus ja tämmöinen on niin kuin paljon sallitumpaa. Ja myös just nämä, mistä Mari puhui, eli melodia, rytmi, kaikkia tämmöisiä pystyy käyttämään paljon niin kuin helpommin hyödykseen, mitä sä et pysty kuitenkaan paperilla tekemään kuin jossain rajallisessa määrin, tai oikeastaan hyvinkin rajallisessa määrin. Mutta tämmöisiä tulee mieleen. Joo, mä mietin sitä, kun sä kysyt, että onko siinä eroa siinä niinku esitettäväksi tarkoitetussa tekstissä tai siinä luettavaksi tarkoitetussa tekstissä, niin siinähän ei välttämättä ole mitään eroa. Et se saattaa olla, tosi moni niinku julkaisee ja runokirjoja esittää niitä samoja runoja lavalla, mutta siinä tavallaan niinku kirjoitusvaiheessa voi tosiaan niin kuin miettiä jo, että se tekee sen esitettäväksi, niin kuin nyt tässä puhuttiin erilaisia tehokeinoja, rytmiä ja taukoja ja toistoja, semmoisia mitä normipuheessakin, että jos sä haluat painottaa jotain asiaa, niin sä todennäköisesti toistat sen tai muuta. Ja silloin niin kuin yleensä kun kirjoittaa sitä, niin saattaa miettiä jo äänenpainoja ja kaikkia sellaisiakin, ei välttämättä, mutta saattaa miettiä jo semmoisia hyvin esityksellisiä aspekteja, mutta sitten tosiaan, niin kuin, kuten sanoin, että moni saattaa myös esittää niitä omia niin kuin, runokirjassa olevia runojaankin, niin se muutos, mikä siinä tapahtuu ja mikä olisi hyvä muistaa, on se, että sieltä tosiaan niin kuin, silloin kun sen esittää, niin tekee valintoja, että minkälaisia merkityksiä sieltä runosta nostaa, koska tosi usein runossa voi olla vaikka rivitys silleen, että joku rivi voidaan lukea monella tavalla. Se voidaan lukea liitettynä siihen aikaisempaan riviin tai siihen jäljessä tulevaan riviin,
Mutta silloin kun sä esität sen, niin sun täytyy tehdä valinta, että kummin päin sä sen luet. Tai sitten niin kun, jos on jotain riimirunoutta, niin sekin, että lukeeko sen niin kun tasariveinä sen runon vai kertooko sen tarinana välittämättä niistä riimeistä ja rivityksistä ja muuta. Että siinä mielessä sanon myös, että se voi olla myös niin kuin hyvin samanlaista se kirjoitettu runous, mutta se esittämistapa on vaan sitten, niin kuin, että siellä tulee ne muutokset. Mä haluaisin vielä sen sanoa, että siis niin kuin, joo, eli siis niin kuin, että mahdollisuuksien alat on niin kuin erilaiset, mitä pystytään sanoa niin kuin kirjallisella puolella, niin kuin esimerkiksi typografialla, puhutussa runoudessa ei ole typografia, me menetetään kaikki se, mikä niin kuin semanttinen potentiaali, minkä välimerkit meille mahdollistaa, tai asettelu. Ja yhtäkkiä niin kuin äänen puolella meillä on intonaatio, mikä pystyy niin kuin fiksaamaan minkä tahansa niin kuin ilmaisun tunnelatauksen ihan täysin. Ja tavallaan, niin kuin, ehkä säkin vähän viittasit siihen suuntaan, mutta se on myös kamalaa, koska siinä menetetään ihan hirveästi mahdollisuuksia, kun se fiksaus tehdään. Ja sitten samaan aikaan sen fiksaamisen mahdollisuus luo ihan hirveästi mahdollisuuksia. Et se on, niin, mitä haluaa sanoa ja mikä on mahdollista sanoa, niin tämä on hyvin monimutkainen kysymys. Joo, tuosta niinku tulee mieleen, itsellä on ehkä vähän meneillään semmoinen hanke, että koitan niinku samoista runoista tehdä sekä lavaversion että kirjoitetun version. Mielestäni se on ollut aika mielenkiintoista, mutta nämä nyt on vasta ihan harjoitelmia vasta. Mutta sitten niinku tavallaan mulle tuli nyt tässä mieleen, että kun jotenkin niinku ehkä edelleenkin meidän kulttuuri etualaistaa tuon ikään kuin printatun runouden ainakin jossain määrin, tai ainakin perinteisesti se on ollut näin. Mutta sitten tavallaan se homma kulkee niinku toiseenkin suuntaan. Itse asiassa eilen kun kävin täällä kirjastossa, niin rupesin plärään J.K. Ihalaisen toimittamaa teosta, luin sen takakantta, ja saman tien J.K. Ihalaisen ääni rupesi puhumaan mun päässä. Eli se kulkee niinku toiseenkin suuntaan, jos on joku tunnettu tekijä, millä on hyvin niinku tunnettava ääni. Mulla oli joku ajatus vielä. Niin, lavarunoissa ehkä niinku vielä erityispiirteenä, että kun lavarunoja kirjoitetaan ja lavarunoja esitetään, niin ne aika usein on sellaisia puhuttelevia, ne on tältä tyypiltä, tolle tyypille ja tolle tyypille, että yleensä semmoiset lavarunot ainakin on semmoisia, mikä niinku paremmin tai yleisön on helpompi vastaanottaa sellaiset tekstit, että sitten jos se on joku semmoinen maalailevampi teksti tai muuta, niin silloinhan se toki semmoisiakin on ja voi olla, ja ne voi olla aivan tosi upeita ja mielettömän hienoja. Mutta ne on ehkä enemmän sitten semmoisia, että siinä luodaan joku maisema, joku niin kun, kuva ja muuta. Aina kun sanoo jonkun piirteen lavarunoudesta, niin sitten tavallaan samaan aikaan niin kun sanoo, että ei ole pakko olla myöskään sellaista, mutta aika semmoinen tyypillinen piirre on se, että se on niin kuin aika semmoista puhuttelevaa ja näin. On mainittu poliittisuus ja puhuttelevuus ja henkilökohtaisuus. Ja onko tässä esitetyssä runoudessa jotain sellaisia, no miten mä sanoisin, trendejä tai suuntauksia selkeästi niin kuin sisällön puolella, että miten koetaan, että se soveltuisi niin kuin minkälaisten asioiden käsittelyyn tai muuten paremmin, että onko havaittavissa sellaisia niin kuin sisällöllisiä asioita, jotka niin kuin korostetusti tulee esiin, tai no ehkä ymmärsitte. Joo, siis no varmaan se tietysti, kun se ikään kuin tulee jotenkin minämuotoisesti, koska siinä on aina se esittäjä niin kuin omana persoonanaan läsnä. Toki sitäkin voidaan miettiä, että mikä se on, kuka niitä runoja esittää, vaikka se onkin lihaa ja verta, mutta okei. Mutta ei mennä nyt sinne. Mutta siis varmaan jotain niinku trendejä voisi ehkä sanoa. Siis kyllä mä niinku itse näkisin, että se tietynlaiset niinku identiteetit tulee ehkä korostetusti esille lavarunoudessa. Vähän niin kuin semmoinen vaietumpi ääni, mikä ei välttämättä ole. Niinku. No ainakaan sanotaan, että se ei ole tyypillisesti rasistinen valkoinen heteromies, mikä lavarunoudessa puhuu, vaan jotain ihan muuta. Eli se sallii hyvin erilaisia identiteettejä. Se on niinku yksi semmoinen selkeä ehkä politiikkaan liittyvä puoli, mikä siinä on. Mutta sitten jos ruvetaan niinku miettimään jotenkin muodon kautta, niin
siitä mä en osaa sanoa pitkälti. Se on edelleen tämä minä-muoto, mikä siellä puhuu. Ja hyvin useinhan sitä niin kuin samastaa jotenkin sen henkilön ja sen runon puhujan lavarunoudessa, mikä on niin kuin aika erikoinen juttu, jos rupeaa niin kuin teoreettisesti miettimään, koska mä en ole ihan varma, onko se niin ja kannattaisiko sen olla niin. Mut joo, nyt mä puhun itteni solmuun, jatkakaa joku muu. Joo, mä en tiedä, pystyykö mä nostamaan mitään sisällöllistä. Mun mielestä niin kuin muodollisia juttuja, haluan aina puhua vaan muodosta, on siis se, että mun mielestä niin kuin se kansainvälinen mä nyt vastaan tähän mun omaan kysymykseen, jota ei kukaan kysynyt, mutta josta mä nyt haluan puhua, on se, että mun mielestä on niin kuin kiinnostavaa, että se niin kuin kansainvälinen vaikutus, niin kuin tavallaan anglomaailman niin kuin poetry slamin muodot, se spoken word ja niin kuin tavallaan semmoisen, niin kuin miten mä sanoisin, poettisen puheen mahdollisuus niin realisoituu suomalaisilla lavoilla yhä useammin. Että kyllä mä niin kuin näkisin, että se niin kuin tekninen kehitys suosii sitä anglomaailmaa. Sitten on toinen kehityssuunta, mikä on ehkä jotenkin enemmän Suomen sisäinen, että se niin kuin monitaiteisuus rantautui tänne ja nyt se täällä sitten niin kuin kehittyy itsekseen yhä enemmän niin kuin taustanauhoilla. Mä luulen, että varmaan niin kuin klubeilla kohta varmaan niin kuin enemmän taustanauhojen kanssa esitetään kuin ilman, että niin kuin se, joo, en tiedä. Mun mielestä tosi vaikea. Mä en osaa sanoa minkään kirjallisuuden alalajin puolelta, että siellä olisi nousevia teemoja. Totta kai niin kuin siis ilmastonmuutos todennäköisesti kaikkialla tällä hetkellä niin kuin todennäköisesti, mutta siis niin kuin nämä on taas sitten semmoisia niin kuin ehkä historiallisia yhteiskunnallisia kysymyksiä, eikä niinkään sen runouden sisäisiä. Mutta mun mielestä ehkä Suomessa vähemmän, mutta missä vaan muualla olen nähnyt ja kuullut lavarunoutta, niin siellä on hyvin yhteiskunnallisia teemoja tosi usein. Eli siellä on just vähemmistöjen oikeudet, just ympäristöasiat, sodat ja erilaiset niin kuin ajankohtaiset kriisit ja muut tämmöiset asiat on semmoisia, mitä siellä kyllä niin kuin ihan selvästi nousee. Mutta mun mielestä Suomessa meillä on tosi paljon laajempi jotenkin, mikä on aika kivakin, että mä itse olen esimerkiksi hyvin epäpoliittinen lavarunoilija, mä kirjoitan tosi harvoin mitään kauhean poliittista, mutta meillä on ehkä vähän jotenkin silleen ehkä sallivampi lavarunokulttuuri kuin vaikka Jenkeissä tai jossain muualla, että jotenkin ei ole pakko olla aina kauhean niin kuin jotenkin jotain hirveätä agendaa siinä. Siis mielenterveyskriisi, se näkyy, se on niin kuin ehkä kyllä. Joo. No mikä on teidän mielestä lavarunouden tällä hetkellä asema niin kuin kulttuurissa tai kirjallisuuden kentällä tai jotain? Siitä on vähän sivuuttukin tässä, ainakin Sema siitä jo jotain sanoo, mutta miten te näette, että mikä sen niin kuin asema on, niin kuin, on ilmeisesti jotain halua sinne järjestäytyneempään ikään kuin opetukseen ja muuhun ja sitten kaihoa sellaiseen villiin, vapaaseen kenttään ja, tai jotain tällaista, mutta miten te näette sen? No, aloitaks mä vaikka? siis se... Joo, mun mielestä esityksellisen tai äänirunouden niinku, asema niinku, tavallaan niinku virallisen kirjallisuuden ja instituutioiden niinku puolella on parempi. Et sen niinku arviolta 15 vuoden aikana, kohta 20, mitä mä oon sitä niinku tavallaan kehitystä seurannut, niin yhä enemmän niinku esimerkiksi Taike on kiinnostunut äänirunouden niinku tukemisesta. Ja klubirahoitukseen, tai siis klubien rahoittamiseen on niinku paljon paremmat edellytykset tällä hetkellä kuin vaikka 10 vuotta sitten. Et kyllä se niinku tavallaan niinku vakiintuneiden instituutioiden puolella se lavarunouden nousu on kyllä huomioitu. Että se sitten, niinku, että minkä tyyppisille tekijöille se niinku esimerkiksi apurahoitus kanavoituu, on sitten toinen kysymys. Että tavallaan, niinku, et mä oon henkilökohtaisesti saanut kyllä apurahoitusta niinku tavallaan äänirunouteen, mutta mä oon myös julkaissut kirjailija, että se tavallaan niinku mun asema saattaa olla erilainen kuin semmoisen tekijän, joka olisi tavallaan niin kuin meritoitunut ainoastaan esityksellisen runouden puolella.
koska siellä niin kuin meritoitumisen mahdollisuudet pelkästään esityksen kautta tai pelkästään niin kuin äänirunoiden julkaisemisen kautta on todella huonot, koska meillä ei ole kritiikkiä lainkaan. Meillä ei ole palkintoja, eikä meillä ei ole käytännössä mitään vastaanottoa niin kuin tuota äänirunoudelle vieläkään niin kuin 20 vuotta myöhemmin. Et se on niin kuin, mutta joo, ja tämä on mun, joo, vähän turhautunut sävy, mutta siis se on niin kuin tosiasia. Mutta toinen tosiasia on se, että myös kirjallisuuden tai kirjoitetun runouden kritiikki on kriisissä. Et niinku, et se on täysin niinku ymmärrettävää tässä tilanteessa, missä se laajempi niinku, meillä on laajempi niinku kritiikin kriisi niinku käynnissä. Et tota, se on ymmärrettävää, että se heijastuu erityisesti niinku, tota, semmoiseen marginaaliseen muotoon, joka lähtökohtaisesti oli jo niinku huonossa asemassa. Joo, mä oon vähän samoilla linjoilla jonkin verran niin kuin lavaruno, ääniruno. Oon varmaan niin kuin saanut asemia, mutta kyllä se nyt selkeästi on mun mielestä edelleen niin kuin vielä vähän lapsipuolen asemassa verrattuna painettuun kirjallisuuteen. Ja siinä on varmaan aika pitkät historialliset perinteet. Ja se myös, että ne instituutiot niin kuin tukee näitä vanhoja meritoituneita, tai siis ei nyt meritoituneita, vaan siis vanhoja kulttuurisia käytänteitä, niin osaltaan myös totta kai luo sitä epätasa-arvoa. Mä kauhuissani kuuntelin itse asiassa, mä en muista kukaan kirjailijalla tuon nykyinen puheenjohtaja, mutta kun se jossain puheessa kovasti painotti, että nimenomaan perinteisiä kirjoja pitäisi nyt edelleen niin kuin tukea kauheasti siis painettua kirjaa, niin se on niin kuin ihan tyhmää huutoa hyökyvää valtamerta vastaan, koska äänikirja ajaa ohi. Eli jos tota, niin kuin tämä meininki ei sillain niin kuin institutionaalisella tasolla niin kuin avata silmiä, niin musta se on vaan niin kuin yksinkertaisesti tyhmää. Eli tota, mun mielestä lavarunoa pitäisi tukea monistakin syystä. Sen lisäksi, että se, niin kuin, mistä Mari puhui, eli taiden muoto vaatisi sinällään ehkä kehittymistä ja tosiaan sit myös ehkä sitä kritiikkiäkin voisi tulla sitä kautta, jos se tuki olisi näkyvämpää. Mistä mä olin puhumassa? Apua. Vella. Mä nappaan tästä. Jatka. Siis suomalainen lavarunoskene on viimeisen 20 vuoden aikana myös organisoitunut. Eli tämähän ei aikaisemmin ole ollut näin organisoitunutta, ei koskaan aikaisemmin kuin mitä se tänä päivänä on. Ja se on myös yksi syy, miksi se näkyvyys on lisääntynyt, miksi rahoituksia on paremmin saatu. Mun mielestä multa ainakin tilataan lavarunokoulutuksia ja firmojen niin kuin tapahtumiin esityksiä ja sit tilataan ihan niin kuin, että tuu vetämään open micia meille, että me halutaan, että meidän yhteisö pääsee ääneen ja semmoista, että kyllä mun mielestä se niin kuin lavarunon arvostus on myös, se tietoisuus on kasvanut ja sit myös arvostus, että kyllä sitä niin kuin mun mielestä tänä päivänä niin kuin tilanne on paljon parempi kuin vaikka vielä 5-8 vuotta sitten. Et mun mielestä ollaan jo niinku tosi pitkällä, mutta siis silti ihan lapsen kengissä tässä. Niin siis on tavallaan, mutta siis niinku varsinaista niinku edunvalvontaa ei nyt ainakaan ole ja tota ei mitään niinku varsinaista virallista organisaatiota, joka niinku kattaisi Suomen tasolla tekijöitä yhteen, että enempi löyhiä liittymiä, mut semmoinen niinku raaka tekemisen meininki ja byrokraattisuus puuttuu. Niin vakiintuminen ei pelota, vaan se nähdään mahdollisuutena. Tietenkään ei ole yksiselitteisesti kolikon kaksi puolta tämmöinen underground-tekeminen, jota te myös painotitte tässä, että joka on niinku se lavarunouden niinku voima ja sitten tällainen niinku vakiintunut, institutionalisoitunut tekemisen tapa, vaan te näette sen niin kuin mahdollisuutena ja sen, että sitä pitäisi ikään kuin vahvistaa niitä rakenteita. No, mun mielestä pitää olla niin kuin molempia ja parhaimmassa tapauksessa rakenteet voi tukea myös sitä niin kuin jotenkin sitä underground-puoltakin, että jos saadaan vaikka joku pyörittää jotain klubia, niin sit se klubi voi itsessään olla sisällöltään kukoistaa hyvinkin sellaisena niin kuin,
vastavirta meininkinä, mutta eihän se välttämättä ei tarvi olla organisaatiota tai muuta sellaista takana, niin kuin nyt on todettu, nytkin se starttasi just uusi runoklubi Tampereella ihan tälleen niin kuin tahdon voimasta, halusta tehdä, ja se on täysin mahdollista, että mun mielestä se on ihan hyvä, että niitä tekemisen tapoja on monenlaisia ja tekijöitä on erilaisia. Ja mäkään en näe, että ne poissulkee toisensa. Mä vaan jotenkin niinku koen, että me ollaan menetetty liian monta hyvää taiteilijaa palkkatöille, että se niinku, että jos ei niinku teoksen valmistamiseen menee aikaa ja sitä niinku mun mielestä on kohtuuton vaatimus, että tehdään niinku tavallaan laadukkaita teoksia niin kuin sen jälkeen, kun ollaan tienattu rahaa jossain muualla. Et mun mielestä niin kuin suomalainen taide ei voi perustua siihen ihan niin kuin samasta syystä, kun opiskelijoita ei voi vaatia niin kuin käymään töissä, niin mun mielestä taiteilijoita ei voi vaatia niin kuin sitä, että ne tekee kahta työtä päällekkäin. Et siinä on ihan niin kuin, kyse on kuitenkin meidän äidinkielestä ja sen elinvoimaisuudesta ja niin kuin kaikesta niin kuin inhimillisen kokemuksen tallentamisesta ja jakamisesta, mikä on niin kuin äärimmäisen merkittävää ja tärkeää. Ja mun mielestä yhteiskunnan täytyy osallistua siihen. Ja jos se niin kuin on villiä ja vapaata DIY-toimintaa, niin siinä ei ole mitään pahaa, mutta niin kuin vaikea uskoa, että niin kuin me löydetään tapaa, että yhteiskunta pystyisi taloudellisesti tukemaan niin kuin sellaista toimintaa, mikä ei ole organisoitunutta ja niin kuin tavallaan jossa ei ole niin kuin semmoisia selkeitä pysyviä rakenteita, missä toimitaan niin kuin ammattitaitoisesti. Et ei tarvitse olla, tai et ei riitä, että on niin kuin ammattitasosta taidetta, pitää olla myös niitä rakenteita, joissa sitä harjoitetaan. Niin, joo. Joo, tuohon voisi jatkaa vielä, että paitsi se ammattimainen taiteilijuus tässäkin skenessä, niin myös tärkeää on se, että niitä tapahtumia ja esiintymismahdollisuuksia on joku järjestämässä, ja sekin tarvitsisi niin kuin tavallaan paljon tukea ja semmoista. Eli niin kuin sanottuna DIY-meiningillä, mitä mä itse arvostan ihan älyttömästi, mutta yleensä siinä vaan tuppaa käymään niin, että ne on aika lyhytikäisiä projekteja, ettei harvempi jaksaa 10 vuotta vetää omasta selkänahastaan, jos näin suoraan sanotaan. Eli niin kuin tämmöisiin asioihin tarvitaan myös huomiota, koska eihän sitä lavarunoutta ole, ellei joku niitä tapahtumia järkkää. Ja sitten toinen juttu, mikä liittyy rakenteisiin, niin mistä Marikin on jo puhunut, niin mä kanssa kaipaisin aika paljon, että tulisi niin kuin aitoa kritiikkiä, joka niin kuin mahdollistaisi myös sen sisällöllisen kehittymisen ja tätä kautta niin kuin semmoitteen niin kuin poettisen, en mä tiedä onko ammattimaistuminen, mutta siis kumminkin, että pohdittaisiin myös poetiikkaa, estetiikkaa, tämmöisiä juttuja. Eli paljon on kehitettävää, mutta toki tosi paljon on tapahtunut hyvääkin. Joo, olisi varmaan vielä monta kiinnostavaa asiaa, mistä voitaisiin keskustella, mutta me ollaan ehkä jo vähän tässä yliajallakin oikeastaan, niin kysyn tähän loppuun, ennen kuin päästetään sitten yleisö kysymään teiltä jotain, niin vielä tällaisen, että lavarunous tuntuu olevan niin kuin jatkuvassa muutoksessa jollakin tavalla ja ikään kuin terveellä tavalla hakee niitä rajojaan ja kehittyy, mutta miten te näette, että missä lavarunous on 5 tai 10 vuoden päästä, tai saa myös ehkä toivoa, että missä se olisi? Kaikkien huulilla. Oikeasti kirjaimellisesti. Mä oon lanseerannut sellaista sanontaa, että jokainen on oman elämänsä runoilija. Ja jotenkin mun mielestä olisi ihanaa, jos ihmiset jotenkin runoilisi enemmän ja esittäisi omia tekstejään enemmän ja jotenkin jakaisi kokemuksiaan maailmasta toistensa kanssa ja mä jotenkin ajattelen sen niin kuin paitsi yhteisöllisyyden kannalta, niin myös semmoisena niin kuin aika niin kuin demokraattisuuden kannaltakin, että jotenkin, että puhuttaisiin myös yhteiskunnallisista asioista enemmän ja muuta, että koska tämä selkeästi on myös
semmoinen kanava, jonka kautta niin kuin erilaisia epäkohtia voidaan tuoda esiin ja muuta. Että näen sen niin kuin yhtenä sellaisena keskustelun kirvoittajana ja keskustelun väylänä myös, mutta toki mä ainakin toivon, että jatkossa on enemmän rahoitusta tälle taiteen alalle ja että on hyvää pöhinää ja myös kansainvälistä pöhinää. Sitä meillä on aika vähän tällä hetkellä Suomessa. Joo. Joo, olisi kyllä upeaa saada näitä kansainvälisiä tekijöitä Suomeen enemmän, koska ne myös tavallaan niin kuin ne tuovat mukanaan uusia tekemisen tapoja, jotka sitten niin kuin voi täällä hyödyntää ja tuottaa uudenlaisia teoksia. Mä tietysti haluaisin nähdä teoksia, mitä mä en pysty kuvittelemaan, että niitä voisi ollakaan. Se on aina, kun joku yllättää, niin mä ilahdun. Se ei tarvitse olla erityisen hyvä teos. Jos se vaan niin kuin tekee jotakin, mitä mä en ole koskaan nähnyt, niin mä oon välittömästi fani. Niin kuin 20 vuotta on nähnyt esityksiä, niin se, että näkee niin kuin jonkun tekevän jotain, mitä ei tullut odottaneeksi, niin se on niin kuin ihan suunnaton riemun aihe. Joten mä odotan, että 10 vuoden päästä, jollei jo ensi vuonna joku jälleen kerran yllättää, koska kyllä sitä silti vielä yllättyy yllättävän usein. Ja joo, sitä mä toivon. Outoja teoksia, oudompina kuin koskaan toivon teosten tänne tulevan. Joo, toivon kans, että tavallaan toi underground-puoli säilyy, eli hyvä pöhinä ja matala kynnys ja nää, eli koska se on niinku se vahva ja väkevä virta, mikä niinku oikeastaan ruokkii mun mielestä koko Lavarunouden olemassaoloa. Mutta samalla mä haluaisin nähdä, mistä on aikaisemminkin tänään jo vähän puhunut, eli myös semmoista niinku taiteen itsetietoisuuden lisääntymistä, olisi enemmän sitä kritiikkiä ja ehkä niinku tämmöistä, ja sitä kautta ehkä myös niitä yllätyksellisimpiä teoksia. Eli jonkinnäköisen teoksellisuuden nousun mä haluaisin nähdä. Mä oon vähän kyllästynyt siihen, että jengi tulee tai esiintyjät tulee ja vetää vaan sarjaa jotain runoja ilman, että siinä on niinku kauheasti tsempattu, mietitty sitä kokonaisuutta tai jotain muuta, koska se on aina paljon mielenkiintoisempaa, jos siinä on joku teoksellisuus mukana. Mun mielestä se voisi olla yksi suunta, mitä olisi mielenkiintoista nähdä tulevaisuudessa. Ja nyt mikä tuli ihan tässä vaan mieleen, niin olisi kauhean hienoa, jos vaikka koulujen opetukseen otettaisiin Lavarunous jollain tapaa osalliseksi, koska niin kuin se voisi avata ihan uusia puhetapoja varsinkin nuorille miehille, jolloin niin kuin lukeminen ja tämmöinen on vierasta, niin ehkä ne voisi niin kuin puhua vähän räyhän hengen kautta jotain juttuja läpi ja sitä kautta ehkä löytää tänne sanojen hienoa maailmaa. Kyllä, joo, teoksellisuus kyllä ehdottomasti olisi upea, jos nousisi. Ja kaikki reagoi ihan eri asiaan, mutta minä reagoin tähän. Jees. Hei, onko yleisössä herännyt mitään kysyttävää, kommentoitavaa mielipidettä? Mä voisin tuoda tämän mikin sinne, niin saadaan tuonne nauhalle myös. Kiitos ja kiitos tästä tilaisuudesta. Itse on aika noviisi näihin asioihin liittyen, niin oli mielenkiintoista kuunnella tämmöinen oikein niin kuin konkareiden mielipiteitä. Mä siis jäin vaan miettimään, ja mä en saa tätä nyt silleen niin kuin kauhean kiteytettyä, että mikä se itse kysymys on, mutta jotenkin se niin kuin kehollisuus siinä kuitenkin Lavarunoudessa, että kun se ei ole ne sanat paperilla, vaan sinne mennään, mutta se on kuitenkin muutakin kuin se äänen tuotto. Jotenkin, että mikä teidän oma kokemus on kehollisuudesta liittyen sitten Lavarunouteen? No mä voin vaikka aloittaa. Mä huomaan, että kun mun tausta on niinku teatterimaailmassa, niin mä teen Lavarunoutta aika paljonkin mun kehon kautta ja jotenkin aika usein opettelen ulkoa tekstejä ja mulla tulee tavallaan semmoiset niinku, voiko sitä sanoa koreografiaksi, mutta ehkä sellaiset niinku askelmerkit tai jotain niinku, mitkä saattaa auttaa mua muistamaankin sitä tekstiä ja jotenkin, että miten mä kuljen siinä lavalla ja kenelle mä puhun sitä runoa, että
mulle henkilökohtaisesti se on aika tärkeä asia, että miten mä olen ja mitä mä teen ja muuta siellä lavalla. Mutta lavarunoudessa yleisesti mä näen, että tärkeintä on se, että jonkinlainen kontakti, edes hetkellinen vilkaisu sinne yleisöön, vaikka muuten jännittäisi ihan sikana. Mutta se, että vähän kurkkaa edes sieltä kulminalta, että mä oon nyt tässä ja te olette siellä ja näin. Mutta että se kehollisuus voi olla hyvinkin sellaista niin kuin, minimalistista. Ja siinä, niin kuin, että sitten tavallaan sekin, että jos jotain jännittää, niin se saattaa olla hyvin voimakas efekti ja saattaa voimistaa sitä tekstin sanomaa esimerkiksi siellä yleisössä. Että mun mielestä siinä niin kuin, tärkeintä on, että siinä on jotain aitoa ja se on semmoista, niin kuin, tukee sitä tekstiä. Että mun mielestä se ei ole niin kuin, tarkoituksenmukaista, että lavarunoudessa jotenkin hirveästi miettisi, että mitäköhän mä nyt, mitäs mä tässä heilutan kättä tai muuta tällaista, vaan että se on jotenkin hirveän luonnollista tai että siellä ollaan niin kuin, just semmoisena kuin ollaan ja semmoisena, miten niin kuin, se luonnollisimmin se runo tulee ulos. Mä tiedä, saatteko te kiinni. Se on mun ajatus. Niin sä sanoit, että keho voi olla lavarunoilijan ystävä. Kyllä, se voi olla lavarunoilijan ystävä ja vihollinen myös. Parhaimmassa tapauksessa se on ystävä ja se voi tuoda jotain tosi paljon siihen tekstiin. Sillä voi tehdä jotain tosi hienoja tehokeinoja. Jos sulla on tekstissä tauko, jossa sanot, että vaikka että mä rakastin sitä ihan hirveästi. Niin sä pystyt sun keholla tekemään ihan tosi paljon asioita ja saamaan tai tuomaan erilaisia merkityksiä myös siihen tekstiin. Mutta sitten jos jännittää vaan jotenkin ihan sikana ja on ihan lukossa ja pyörtyä pätkähtää lavalle, niin silloin se on ehkä sun vihollinen se keho. Mutta joo. Sanokaa tekin. Mä oon ehkä varmaan joku toinen ääripää. Mulla ei ole mitään suhdetta teatteriin. Mä niinku se, että miten mä asetun lavalle, niin on monesti niinku asetelmallista. Eli mä niinku asetan, niinku, mulla on tietyn värinen asu, joka niinku sit tavallaan niinku on vuorovaikutuksessa sen projisoinnin kanssa, joka tulee yleensä sieltä niinku lava edestä ja osuu niihin vaatteisiin. Ja mä asetan niinku sen niinku kehon tavallaan niinku semmoisen osaksi sitä asetelmaa niinku eri kohdissa riippuen siitä, että miten ne visuaalit toimii. Se, mihin mä kiinnitän huomiota ehkä eniten lavalla, on sen niinku tekstin lisäksi mun äänen käyttö, koska mä asetan mun ääntä taas niinku, ja se on ihan hirveän fyysistä, niin osaksi sitä äänimaisemaa, joten musta tuntuu, että mä oon niinku jatkuvasti jotenkin niinku sovittamassa omaa ruumistani siihen esitykseen, jonka mä oon tehnyt, ja että se tavallaan niinku on mulle ehkä pikemminkin elementti, että mä en niinku tavallaan sillä sitten hirveästi enää niinku ilmaise muuta, koska se tavallaan niinku on ehkä kuitenkin sen niinku äänen ja visuaalisuuden ja vähemmän tavallaan niinku esimerkiksi niinku tavallaan ilmaisuksellisuuden niinku määrittämään se mun toimintatavalla. Joo, kysymys oli oikein hyvä. Mun mielestä kehollisuus on tosi tärkeää. Siis vaikka se ei mulla itsellä esimerkiksi niinku välttämättä mitenkään korostu, mut kumminkin tää ruumiillinen tomumaja on nyt sitten se, mikä se niinku lavaruma persoonakin asettuu höpisemään juttuja. Mutta mitä mulle tulee niinku siitä mieleen, mikä niinku menee tavallaan myös niinku ihan siihen esitykseen suoraan sisään, esimerkiksi hengitys. Miten sä pystyt siellä olemaan ja miten sä toimit ja mitä se niinku mahdollistaa. Mutta sitten niinku ihan tämmöinen niinku konkreettinen juttu, niin no mä en sitä aina kehtaa tehdä, mutta jos on joku hyvä takahuone tai joku piilo jossain, niin mä ennen keikkaa mä venyttelen, saatan vetää jotain varjonyrkkeilyliikkeitä ja kaikkea tämmöistä, että mulla on niinku kroppa hereillä, kun mä menen lavalle. Ja silloin niinku se ääni lähtee paremmin ja mä oon niinku paremmin sisässä siinä jutussa, mitä mä oon menossa tekemään. Eli kyllä mä niinku pitäisin, että tässä niinku sekä mieli että keho on niinku aika lailla pelissä 50-50. Joo, ja äänen avausta mä harrastan kans paljon ihan silleen perinteistä, niin kuin olisi menossa laulamaan, vaikka menee vaan ihan puhumaan, niin,
niin se jotenkin, ja myös kaikki semmoiset fyysiset harjoitteet tai rentoutusharjoitukset tai muut, niin yleensä jotenkin maadottaa ihan eri tavalla siihen niin kuin esitykseen. Ja nyt pitää muistaa, että esityksiä on erilaisia, että varsinkin jos on niin kuin mekin paljon esiinnytään, että meillä saattaa olla aika pitkiäkin esityksiä, niin kuin puhutaan 10 minuutista puoleen tuntiin suurin piirtein, että se on ihan eri asia kuin että menee open micissa ja esittää yhden runon sinne lavalle, niin kyllähän siinäkin voi vähän pyöritellä hartioita ja jotenkin hengitellä siellä penkissä ennen kuin menee lavalle, mutta varsinkin jos on pitempi esitys, niin kyllä silloin aika usein niin kuin suosittelen, jos on joku lavarunoilija, joka ei ole lämmitellyt kroppaa ja ääntä ennen esiintymistä, niin suosittelen lämpimästi tekemään sitä. Olisiko vielä jotain kysymyksiä? Tulisiko mieleen? Okay. Olen kuunnellut keskustelua vähän niin kuin muusikon korvin tässä ja jännällä tavalla tuntuu, että lavarunous on tuolla jossain korkeakulttuurin tai sekä korkeakulttuurin että sitten populaarikulttuurin maailmassa, että on nämä baari-illat, mutta sitten kun keskustellaan, niin selkeästi on niin kuin sivistyssanat vilisee, että ollaan niin kuin koulutettuja taiteilijoita. Niin ja sitten tuo auditiivisuus ja sitten luettu teksti, sitä mä ajattelin kysyä, että populaarimusiikissahan on hokattu, että se sanoma menee perille, kun sulla on säkeistöä, kertosää ja niin edespäin. Ne rakenteet on tämmöisiä, että siellä on toistoa tänä päivänä ihan älyttömät määrät toistoa, niin kuinka paljon lavarunoudessa hyödynnetään tätä tämmöistä rakenteiden ajattelua ja jankutusta peräti. No, mä voin aloittaa. Mä ainakin hyödynnän yleensä kertosäkeitä. Mä aika paljon kirjoitan mun lavarunotekstejä hyvin niin kuin lyriikkamaisesti ja periaatteessa ne on semmoisia tekstejä niin kuin myös aika, no, niissä on usein aika tarkat tavutukset ja rytmitkin, mitä ei välttämättä kuule siinä kohtaa, kun mä niitä esitän, koska mä esitän niitä taas hyvin epätyypillisesti verrattuna lauluihin. Mutta että jos näkee ne paperilla, niin niitä voi niinku hyvin katsoa myös niinku biisin sanoina ja niistä voisi tehdä biisin, että siellä on niinku yhtä pitkiä tavallaan ne säkeistöt ja muuta, mutta sitten mä saatan niinku vaikka niputtaa säkeistöjä yhteen ja tauotella niitä hyvin eri tavalla ja muuta, mutta käytän kertosäkeitä, mutta vältän sitä liiallista toistoa myös, mitä paljon on vaikka pop-musiikissa. Mä luulen, että lavarunous ei kestä ihan sitä määrää toistoa, mitä niin kuin musiikki. Mä aikaisemmin puhuin niistä niin kuin jotenkin niin kuin yliselkeistä rakenteista. Ja musta tuntuu, että semmoinen tyypillisin rakenne, mitä mä käytän, on just semmoinen niin kuin A, B, A, B, C, A, A tai joku tämmöinen niin kuin rakenne, koska tavallaan niinku mun mielestä niinku biisien rakenne on hyvä jotenkin lähtökohta niitten runojen kirjoittamiseen, koska se tavallaan niinku esimerkiksi tekstuaalisuuden vaihtaminen tai semmoinen niinku joku niinku energiamuutos, niin se auttaa tavallaan rytmittämään sitä, että sä et tavallaan niinku, jos sulla on vaikka niinku 5 minuutin mittainen niinku äänitaideteos, niin sä et voi tavallaan niinku vetää sitä vokalisointia niin kuin yhteen ja samaa moodia, että se, niin kuin, se on teknisesti todella ongelmallista, että se yleensä niin kuin rikotetaan, hajotetaan paloihin, niin kuin, jotka on tavallaan tunnistettavia, joissa jokin niin kuin toistuu samankaltaisena ja jokin toinen niin kuin asia muuttuu, että kyllä mä niin kuin koen, että se niin kuin, miten tavallaan laululyriikkaa rakennetaan niin kuin tekstuaalista rytmiä, niin on niin kuin
usein hyödynnetty myös siinä niin kuin lavarunouden niin kuin tavallaan niin kuin sisäisen rytmin, niin kuin semmoisen rakenteellisen rytmin niin kuin tavallaan tuottamisessa. Joo, tuossa aika hyvin jo tulikin asioita, mutta silleen itse huomannut, että toistoa kun käyttää jossain määrin, niin ainakin käytän sitä enimmäkseen sen takia, että ikään kuin kuulijan olisi helpompi pysyä kärryillä mukana. Mutta sitten jos sitä käyttää niin kun tehokeinona, jos puhutaan nyt ihan vaan sitä toistosta, niin sen ei ehkä kannata lavarunossa olla jankuttamista, vaan että jokin asia muuttuu, niin kuin Mari tuossa äsken mainitti. Eli vaikka se olisikin se ihan sama laini, minkä vetäsit, mutta jos se konteksti ympärillä muuttuu, äänenkäyttö tai joku muu, niin silloin sitten tulee mielenkiintoista. Kun taas popmusiikissahan sen tarkoitus usein on se, että se jää sun takaraivoon se jankutus vain. Joo, enempää yleisökysymyksiä ei liene tulossa. Lopetetaanko sellaiseen vakavaan, mutta leikkimieliseen henkilökohtaiseen kysymykseen tämä, että monesti taiteessa pidetään ikään kuin hyveenä jotain tällaista myyttistä aitoutta. Asteikolla 1-10, kuinka aitoja olette lavalle, jos 10 on, että sisimmässä oleva syöveri niin on näkyvillä kaikille yleisön jäsenille, ja 1 on, että olen häivyttänyt persoonani täysin. Vastaan 10, koska olen aina aivan avoin kirja kaiken suhteen. Mä jotenkin toivoisin, että ne kaikki hahmot, joita mä oon luonut lavalle, ei olisi niin samankaltaisia kuin mä. Tai että mun mielestä se on niinku kammottavaa, että miten vaikea ihmisen on niinku paeta itseään. Että yhtäkkiä niinku, et se kaikki, niinku, tavallaan niinku, että miten havainto tekee niinku kirjailijan, niin sitten se, että miten niinku ne eleet ja niinku fyysiset maneerit ja niinku intonaatio ja kaikki tämmöiset niinku tavallaan jotenkin niinku kavaltaa sen hahmon ohi ja tuo aina sen niinku tavallaan alkuperäisen persoonallisuuden sinne lavalle, vaikka sen niinku jotenkin haluaisi, että se jäisi muualle. Mä en tiedä, sanoinko mä 1 vai 10, koska niinku se on niinku mahdotonta. Siis se, joka on lavalla, niin en ole minä, mutta sitten niinku, sit se kuitenkin on, vaikka ei haluaisi. Joo, tämä on mielenkiintoinen kysymys, ja mä puran sen nyt niinku vaikka tätä kautta. Mä aloin kumminkin vasta aika kypsällä, jolla kirjoittaa ylipäätään tosissaan yli 30-vuotiaana. Ja mä muistan, kun alkuun niin mä en suostunut lukemaan mitään ääneen itse. Eli lähtökohta on niinku tämmönen. No sit mä rupesin käymään noissa tapahtumissa, ja sitten mä innostuin itsekin menee sinne lavalle, ja mä huomasin, että mä hän tykkään tästä hommasta. Joten se on niinku muuttanut hyvin paljon niinku sitä myös, mitä mä oon kirjoittanut ja mitä mä suhtaudun siihen esitykseen. Eli jos niinku sanotaan, että se lähti ehkä asteikosta 0 silloin aikanaan, koska mä en niinku suostunut lukea niitä ääneen. Mutta sitten mitä enemmän vuodet menee, niin tämä on niinku outoa, että tavallaan se jonkinnäköinen roolihahmo tai joku, minkä mä oon niinku pystynyt luomaan tuon lavarunon kautta, niin sitten tullut niinku jotenkin niin vahva, että mä pystyn koko ajan käsittelemään henkilökohtaisempia asioita kuin mitä ennen. Eli se on niinku tosi jännä niinku joku muutos. Eli kyllä mäkin kohta rupean siellä 9 seudulla olemaan tätä menoa. Yes. Ei mitään, kiitos. Kiitos kaikille, Venla, Mari, Sema, yleisölle, Ilkalle tallentamisesta. Tämä oli varmaan tässä. Juodaanko kahvia ja syödään pullaa sitten seuraavaksi. Kiitos. Kiitos.